Ei pääse Pilonov sieltä kuitenkaan tuohon palloon. Viitikko pelaa taaksepäin Rakovskille. Kuningas Viitikko. Ensimmäistä kautta oikeastaan vahvasti avaus kokoonpanossa, kun pallo jälleen ajautuu taaksepäin takaisin Rakovskille. Ademi. Ademi tulee jo alueelle. Pienestä kulmasta pistää se pallo. Rakovski. Kubron vain Rakovskille. Jäntti. Sjöruus pistää sitä palloa Magrilloselle. Tämä ei onnistu laukauksessaan. Ja Pilonov ja jatkotilanteessa laukkaa. Kääntää, mutta Seidiu. Syöttö oli kuitenkin huono. Rakovski lähes puolessa kentässä pelaamassa. Kääntää Kuninkaalle. Mariamme hakee hyökkäyspaikkaa, mutta ei kuitenkaan tuossa onnistu. Viitikko uudelleen. Kun IFK Mariehamn tulee. Rakovskilla on yllättäviä vaikeuksia tuona laukaukseen. Viides ottelu. Ylätupalla nyt tällä kaudella saarelaisten riveissä. Viitikko. Rakovski. Asenun. Asenun edelleen kääntää taaksepäin Rakovskille. Rakovski puolenvaihto Kubron. Kuningas Peijeri tuohon, siihen ehtii Rakovski. Ei saa kunnon kirjaa ainakaan vielä aikaiseksi. Ja todella vaaraksepäin Viitikolle. Rakovski Viitikko. Pitää palloa ja näin pelataan pallo siitä aina sitten tuonne Rakovskille saakka. Aika jo pelattuna. Ademi antamaan kulmaa. Näin se lähtee, tulee sinne torjuttavaksi. Taimi ja Pakkaliinen olivat siinä yrittämässä, kumpikaan ei loppuksi pääse. Ja nyt avautuu sitten paikka, siellä on Mariehamnin maali tyhjänä. Asenoon menee, viekö maaliin saakka.